Hei ja tervetuloa 10. myytävien esittelyn pariin. Siitä on taas aika kauan, kun mä viimeisen osan tein, koska mulla on nykyään aika nopeeta toi vaihtuvuus varastossa. Eli kun mä teen jotain myyntivarusteita, niin ne myydään aika nopeasti. Ja sitten myös, kun mä oon lisännyt noin mysteeripäkit myyntiin, niin sinne menee sit aika paljon niitä myyntivarusteita. Kaikki tällä videolla näytettävät myyntituotteet löytyy siis myynnistä mun verkkokaupasta Shiaro Hobby Horses, eli shiarohobbyhorses.com. Samalta sivulta saatte myös tilattua kaikki tilauskeppihevoset ja varusteet. Osa näistä myytävistä on myös mun Etsy-kaupassa Shiaro Hobby Horses yhteenkirjoitettuna, ja osoite on shiarohobbyhorses.etsy.com. Mutta huomatkaahan, että Etsyssä hinnat on kalliimmat kuin suoraan verkkokaupassa, koska Etsy ottaa ihan hirveästi kuluja itselleen. Hintojen päälle on lisätty ne kulut, mitä Etsy ottaa itselleen, että mä saan sieltä sen hinnan, minkä mä haluan kullekin tuotteelle. Joten suosittelen ehdottomasti tosiaan sitä verkkokauppaa. Mut joo, tässä nyt näette mun työpöydällä kaikki keppihevoset, jotka tällä hetkellä on myynnissä. Ihan tuolta pienestä kynä kautta avaimen peräkepparista isoon hevoseen asti. Ei muuta kuin käydään näitä vähän läpi ja luettelen tosiaan näille hinnat. Elikkä oikealta päin siellä on tällä hetkellä isoin keppari, mitä mulla on. Se on A3-paperin kokoinen kunnostusprojekti, 75 €. Toi kirjava tuolla välissä ruskeilla silmillä, niin se on nyt uusi kunnostusprojekti. Sillä on hintaa noin 100 €. Sitten liikutaan riviä tänne päin. Niin täällä välissä on tällainen kaksipalainen kunnostettava. Ja se on nyt siis ollut ihan superkauan mulla myynnissä. Sen hinta on niinkin halpa kuin 35 €. Ja mä nyt oon miettinyt, mikä siinä niin kun on vialla, kun se on tosi söpöheppa. Niin siis varmaan toi harja. Se on tällainen vähän hassun värinen. Ei välttämättä niin hyvin sovi tälle kepparille sitten. Ja siihen en oo tosiaan kysynyt seuraajien mielipidettä. Toisin kuin sitten vaikka tonne isolle karvahepalle, että vaihdettaisiinko se harja, niin jos sitä nyt ei kukaan osta, niin mahdollisesti vaihdan sille sopivamman harjan sitten. Mutta nyt saa niin kuin todella halvalla. Sitten meillä on tollanen kirjava fleeceheppa tuolla alun perin vaellustallikoutan tekemä. Sillä on hintaa 70. Tämä pilkukas täällä on mun uutta niin sanottua lännenheppakaavaa. Sillä on hintaa 105 €. Eli tosiaan siis kunnostukset on lähtökohtaisesti paljon halvempia kuin mun alusta asti itse tekemät. Ja sitten tietenkin kaikki materiaalit vaikuttaa siihen hevosen hintaan. Eli vaikka velboakangas, kun siinä on tukikangas, siitä tulee lisähintaa. Sitten jos on paksua harjaa, pitkää harjaa, kirjavuutta ja kaikki yksityiskohdat tietysti lisää hintaa. Et mitä yksityiskohtaisempi heppa, niin sitä kalliimpi. Sitten täältä tämä punaruskea kautta oranssikaveri. Niin tää ei itse asiassa edes ole mun omistama heppa. Se on mulla vain myyntivälityksessä. Eli tuli omistajalta, mä sen korjasin. Nyt sitten myyn eteenpäin. Sillä on hintaa tällä hetkellä vain 60 €. Se on tosiaan mun tekemä vanhempi heppa. Tosiaan siis valtaosa siitä summasta menee sille omistajalle. Et mulle jää pieni provisio sitten siitä hepan korjaamisesta. Siitä saa kans mun hevosen hyvin halvalla nyt. Nyt ei hirveästi näy, mutta toi on kans kirjava pystyharjainen kunnostuskeppari. Sillä on hintaa 50 tällä hetkellä. Elikkä siinä oli hevoskokoiset. Ja tää kirjava nyt tää on silleen hevosen ja ponin välistä. Mutta mä nyt oon lukenut sen hevoseksi sitten. Se on kuitenkin vähän isompi kuin ponit. Ja sen vierestä löytyy ihan yksinkertainen, simppeli, valkoinen karvaponi, jolla on hintaa 80. Ruskea poni tuolla välissä, joka on tosiaan velboa, sillä on 93 € hintaa. Näette ehkä, niin sillä on tummennokset tuolla turvassa ja silmän ympärillä. Sitten on melko uusi tapaus. Näytetään nyt vähän paremmin, niin tämä kirjava poni, jolla on tosi pitkä paksu mohairharja, niin sen hinta on 142 €. Sitten meillä on kunnostusaasi, tai oikeastaan tein sen keskeneräisesti loppuun, että alkuperäinen tekijä oli vain leikannut siihen palat, että ompelusta lähtien tehty. Sille mä nyt laitoin 65 € hintaa, ja se on ponin ja pikkuponin välistä kooltaan. Sitten päästään näihin muihin pikkuponeihin, eli toi harmaa, jolla on upotetut sieraimet, se on 60.
Sitten täältä löytyy kunnostusvarsa 60. Ja toikin nyt on sellainen, että mä en tosta harjasta oo ihan varma. Että jos sitä joku ei tässä sopivan ajan kuluessa osta, niin sitten vaihdan sen harjan sille. Sitten täällä on tällainen yksi raukka pikkuponi ilman täytteitä. Se on ollut aika kauan myynnissä, että no silloin tällä hetkellä hintaa 65 €, mutta todennäköisesti mä oon laskenut sitä hintaa sitten, kun tää video julkaistaan. Laitan tähän nyt kuvat siitä, kun se on täytettynä, niin näette vähän paremmin. Tämänhetkiset 2 ainokaista miniponia löytyy tuolta päältä. Vasemmalla puolella musta on fleece miniponi 70 ja oikealla puolella karva miniponi myöskin 70. Sitten meiltä löytyy, no katsotaan toi kynäkeppari tuolta ensin, tollanen mikrovelboasta, kynän kanssa 15 €, ilman kynää 14,25. Ja sitten nämä, no otetaan nämä nyt vierekkäin tähän. Täällä on avaimenperäkeppari, eli siinä on tämä lukko sitten, sekin on 15 €. Joko kynä- tai avaimenperäkeppari ostajan valinnan mukaan 15 €. Joten siinä nyt aika paljon heppoja tällä hetkellä myynnissä näin heinäkuun lopussa. Menkää ihmeessä tutustumaan näihin tarkemmin tuolla verkkokaupassa sierahobbyhorses.com ja ostakaa sieltä itsellenne joku kiva heppa. Ja tietenkin siis, jos hinta ei miellytä, niin saa hintatarjouksen tehdä. Siirrytään sitten tänne mun varaston puolelle, josta tosiaan löytyy nämä valmiit myyntivarusteet. Ja hevoset on tosiaan noisilla hyllyillä yleensä, mutta videota varten otin ne nyt tonne näytille. No, täältä löytyy tosiaan mun omat kepparit. Tune on tuolla huoneen puolella. Ja täällä on sitten yksi myyntiheppo myös. Se on nyt ostettu. Odotan, että he maksavat sen laskun, niin saan sitten lähettää. Mutta siirrytään näihin varusteisiin. Täällä ihan vasemmalla on mun omien heppojen varusteet ja tää riimu on nyt vielä kunnostusvaruste, eli ne ei ole myynnissä. Mutta näistä mä nyt sanon suuntaa antavat hinnat. Ne voi varustekohtaisesti, jos siellä on koristetta tai jotain, niin hieman vaihdella. Ja jos mulla on joku myyntivaruste tai hevonen tosi kauan myynnissä, niin mä lasken sitä hintaa sitten, että joku sen ostaisi. Jotta nämä valmiit myyntivarusteet tässä nyt saattaa olla halvempia kuin mitä sitten niin kun, jos tekisin uuden vastaavanlaisen tai jos tilaatte tilauksesta. Mutta lähdetään katsomaan. Eli täällä on yhdet pyöräpunotut ohjat jäljellä 13,50. Sitten löytyy hannoverilaiset, cross-under-suitset molemmat strasseilla. Ne on noin 15 €. Sitten on yhdet tikatut enkut. Nämä on nyt ihan koristeeton versio täällä, että sitten kun joku ostaa nämä, niin koristelen sen mukaan. Mutta ihan tämä yksinkertainen pohja olisi noin 30. Sitten riimunnaruja on vähänlaisesti tällä hetkellä. Pitäisi tehdä lisää, mutta yksi karkkitankonaru. Se on 4 €. Sitten on tällainen kunnostuskepparin mukana tullut paksumpi pyöräpunottu naru. Vain 8 €, eli vähän halvempi tietysti kuin mun alusta asti itse tekemät. Normaalisti ne olisi 8,50. Täältä löytyy läjänäitä virkattuja korvahuppuja, eli nämä, jos on tää kangas, ja ne on vähän erilaiset muutenkin, tällaista löysempää niin kuin pistoa, niin nämä on fly-huudeja. Nämä valmiit on 23 € kappale, ja sitten täällä on näitä normikorvahuppuja, jotka on 20 kappale. Sitten muutamat loimet. Tää ruskea, tää on vähän tästä ohuempaa kangasta, se on 9,50. Toinen ruutuloimi on 10 ja löytyy vielä yksi muotoiltu loimi täältä, 13 €. Nämä on tosiaan nyt tässä siis taitettuna, jotka ihan täyspitkiä ovat kaikki. Sitten täällä on yksi otsapanta jäljellä, ihan 2,5 keinonahkaa, avattava, irrotettava, strasseilla 9,50. Sitten siirrytään tänne. Täällä on muutamat suitset lisää. Eli täällä on ensin jämänauhoista tehdyt enkut, 9 €. Sitten hannoverilaiset, jos on metallinivelkuolain ja pyöräpunotut turvahina ja otsapanta, noin jotain 19 € muistaakseni. Sitten on hakkamoret, noin 30. Varmaan vähän lasken tässä hintaa piakkoin niille. Sitten löytyy aika paljon kaikkea martingaaleja ja rintremmejä. Täällä on esimerkiksi nylon martingaali, muistaakseni 9 €. Sitten pehmustettu martingaali, 10. Ja täällä on tää ihan yksinkertainen jämänauhoista tehty martingaali, 6 €. Pari löytyy näitä Y-rintaremmiä, tai siis Y-martingaalia. Oranssi, musta ja sitten tällainen sininen. Ne on kans jotain 10 luokkaa.
1 kappale Strassiriimuja, noin 15 €. Tääkin nyt on ollut varmaan jo vuoden myynnissä. Ja sitten on näitä halpoja jämänauhoista tehtyjä riimuja 3-4 €. Ja muutamat naruriimut, 2 kappaletta pienempiä. Tällainen mustasininen ja ruskea musta. Niin ne on muistaakseni 3,350 €. Ja sitten tää isommalle oleva niin on 4,450 €. Ja 1 kappale hevosenpääavaimenperiä löytyy edelleen. Se on nyt vain 8 €. Eli siinä oli tällä hetkellä valmiit varusteet. Ja suitsikoruja löytyy myös erilaisia. Onkohan mä edes näyttänyt suitsikoruja vielä näille videoille? Koska ne on silleen aika uusi asia kuitenkin. Tällä hetkellä löytyy vähän kaikenlaisia suitsikoruja. Hinnat on, no täällä on muutamat, jotka on tehty niin kuin kierrätysriipuksista, niin halvimmat ihan jotain €50. Mutta pääsääntöisesti 2,5–3 €. Kaikenlaisia. Vähän enemmän löytyy sitten tällaisia perhosia muun muassa. Niitä löytyy useassa värissä. Samoin tällaisia söpöjä pupuja. Sitten on tällaisia monivärisiä tähtiä ja sydämiä. Ja joitain näistä on saatavilla vain 1 kappale, koska osa näistä on tosiaan sellaisia yksittäisiä riipuksia, mitä mä oon saanut. Ja sitten näitä pupuja, tähtiä, sydämiä ja noita perhosia. Niin ja sitten täällä on myös näitä kukkia. Niin niitä on useita väriä, mutta yleensä yhtä väriä ei ole hirveän montaa saatavilla. Et ne myydään aika nopeasti loppuun, joten kannattaa napata ennen kuin joku muu ostaa. 3D-hakkamureihin on tullut myös uusia värejä. Ainakin toi valkoinen. Sitten täällä on tää sininen ja oliskohan violettikin uusia värejä edelliseltä videolta. Ja nämä vanhemmat parit, joissa toisella puolella näkyy tää tulostusjälki, että se ei ole siis toiselta puolelta niin siisti, niin nämä on 4,50. Mutta sitten nämä uudemmat parit, kun nyt ollaan saatu säädöt paremmiksi, niin nämä on tosiaan ihan tällaiset sileät molemmilta puolilta, siistit, niin nämä on 5 €. Sitten ihan muutamat uudet kuolaimet. Tällainen oliivikuolain 5 €. Näitä on vain 1 myynnissä. Ja sitten on tällainen niin kuin, suora kuolain tai kaareva kuolain. Tämä suos on tällainen vähän kaareva. Niin niitä on vain 2 ja ne on 6 €. Sitten olen saanut 1 parin näitä niin kuin messingin värisiä nivelkuolaimia. Nekin on 6 €. Uusia metalliosia on nyt tullut kultasina. Näitä isompia solkia, 14 millisiä, 85 senttiä kappale. Ja sitten täältä löytyy 10 millisiä kultaisia solkia muutamat, 95 senttiä kappale. Ja sitten vähän halvempia, 9 millisiä kultaisia solkia. Sitten onkin varmaan näyttänyt nämä kultaiset 10 milliset lukot. Ne on 90 senttiä kappale. Ja kultaisia rinkuloitakin, ihan normi avainrinkuloita löytyy parissa koossa. Ja niiden hinta on 35–45 senttiä. Timanttiketjuihin on tullut 1 uusi väri. Oli tarkoitus ostaa samaa vaaleansinistä lisää. Sitä ei ollut enää saatavilla, niin otin sitten tällaista. Ja tää nyt tuli sitten omana värinään, kun tää ei ole tosiaan samaa väriä, mitä toi edellinen, eli tällainen niin kuin merensininen. Siksi mä sen nyt sinne nimesin, mutta siis tällainen vaaleansininen kuitenkin. Ja timanttiketju on 75 senttiä per 10 senttiä. Tässä vertailukohtana tuolla on vasemmalla vaaleansininen, sit on toi merensininen ja oikealla sininen. Nailoneihin on myös tullut 1 uusi väri, eli tämä tällainen vaaleanruskea. Hinta metrille on 82 senttiä. Sitten muistaakseni viime videon jälkeen on tullut uusi keinonahkaväri, eli tämä vaalean sininen täällä verrattuna sitten pastellin siniseen, joka oli jo valikoimassa. Keinonahka myydään leveysperusteisesti lähtien 1 sentistä ja palan pituus on noin 140 senttiä. Sitten täysin uutena tuotteena on nyt lisännyt nämä mysterypäkit tuossa alkukesästä verkkokauppaan ja myös Etsiin. Eli tarjolla on Kepihosen varuste mysterypäkejä, muutama vaihtoehto eli ratsastusvarusteet, tarhavarusteet ja sitten sekapussi, jossa on näitä molempia. Täältä saa valita arvon pussille. Nämä on nyt 5–50 € ja tietysti jos haluat 100 pussi, niin osta 2 50 pussia. Katsotaan täältä muutamia esimerkkejä. Ensimmäisenä esimerkkinä 40 € sekapussi, jossa väritoimijana on pinkki.
Eli voit esittää väritoiveita tai vaikka, että mitä varusteita haluat siellä olevan. Mutta pääasiassa tosiaan se on niinku siis yllätys, eli yllätyspusseja. Mutta tietenkin saa toiveita esittää ja pyrin ne mahdollisimman hyvin toteuttamaan. 35 € ratsastusvarusteet, 20 tarhavarusteet, 10 sekapussi, 40 sekapussi, jne. Saatte varmaan idean. Pyrin sinne sisällyttämään vähän ekstraa, että tämäkin nyt on reilusti yli 40 tämä setti, mikä tässä näkyy. Ja tämä esimerkiksi yli 10, niin aina sisällytän sinne vähän ekstraa, että ostaja olisi sitten hyvin tyytyväinen. Sitten meiltä löytyy myös käsityötarvikkeet mysteeriväki samalla idealla. Täällä vaihtoehtoina meiltä löytyy käsityötarvikkeet, jossa on siis kaikenlaisia erilaisia käsityötarvikkeita ja metalliosat, jossa nimensä mukaan on metalliosia, kuten solkia, lukkoja, jne. Arvona on täällä laittanut 5-30. Tietenkin voit ostaa myös kalliimman, jos haluat, mutta sitten esimerkkejä. 10 käsityötarvikkeet pussi, jossa väritoimeena on ollut keltainen kautta kulta. 10 metalliosat. 10 käsityötarvikkeet. 15 € käsityötarvikkeet. Sitten 5 € paketti. Käykääs tutustumassa. No niin, ja täällä sitten muutamat poistotuotteet. Settineuloja. Niitä pystyy myös ostaa erikseen, ihan jostain sentistä lähtien oli hinnat. Tai sitten tämän koko setin. Ja sitten on ompelulankoja, eli ne, jotka on niin kuin tässä lokerossa. Niin nämä on myynnissä. Löytyy eri värisiä. Voi ostaa yksittäin. Hinnat oli jotain 10 sentistä eteenpäin muistaakseni. Tai sitten voi ostaa erokkaampana settinä kaikki. Kurkatkaa tosiaan verkkokaupasta, jos näitä kiinnostaa ostaa. Niin, ja sitten velpoa. No, tuli muutamia uusia värejä, mutta ne taitaa olla suurin osa jo myyty. Elikkä tosiaan oli valkosta ja sitten tällaista niinku vaaleanruskeata. Täällä mä taisin niinku nimetä hunajanruskeaksi. Sitten oli ihan perusruskea ja tietysti tummaruskea, musta, harmaa. Näitä värejä on nyt, mitkä näytin, niin tulossa lisää tässä. Ja näiden lisäksi tulee sitten myös uusia sävyjä. Ainakin ruskeita ja varmaan beigejä on tarkoitus ottaa ja sitten noita perusvärejä. Ja hinta on 10 € per puoli metriä. Ja näiden kankaiden pituus on muistaakseni 150 tai 160 senttiä sitten. Joo, eli nämä velvoit ehtikin nyt tulla vielä ennen kuin julkaisen tämän videon. Eli lisää noita vanhoja värejä ja sitten tuossa vasemmalla on muutamia uusia sävyjä myös. Ja näistä nyt kaikki on pitkänukkasta eli 5 millistä velvoa. Paitsi sitten tää vaalearuskea tässä päällä, niin tää on lyhytnukkasta eli 3 millistä velvoa. Elikkä täältä sitten värejä, valkoinen, musta ja päällä on beige. Sitten täältä löytyy lisää hunajanruskeata, ruskeata ja tosiaan tämä lyhytnukkainen vaaleanruskea. Ja sitten, no tää on vanhaa vaaleanruskeata, pitkänukkasta, mutta tässä on sävy hieman muuttunut. Että tää on ehkä vähän tälleen punertavampi ja tummempi kuin mitä se edellinen oli, joka oli saman sävystä kuin toi lyhytnukkainen. On siis sitten hieman eri sävystä kuin se edellinen. Sitten on tällainen terrakotta kautta punaruskea. Täällä on vaalean beige, joka näyttää kyllä ihan tosi vaalealta tähän kameraan. Ja tää siis on tällaista niin kuin, siis beigeä, rusehtavaa hieman, mutta aika vaalea. Täydellinen ihankin vuonikseen. Ja tosiaan tuossa päällä oli sitten vaalean harmaa. Eli nyt on taas velpoa saatavilla. Viimeisenä tälle videolle vielä 2 uutta kynä kautta avaimenperäkepparia. Eli tällainen pilkukas mikrovelposta mustavalkoisella harjalla. Ja sitten vaaleanruskeasta karvakankaasta ruskealla mohair-harjalla. Sillä on sitten tällainen piirtomerkkinä. Ja tosiaan kynät ei ole nyt vielä kiinnitetty, koska ostaja saa valita, haluaako hän nämä niin kuin kynäkepparina, tai sitten ihan ilman kynää, tai sitten avaimenperäkepparina, jollain tänne niskaan tulee sitten se lukkokiinnitys. Eli nämä on nyt kuvien ottamista varten vaan nopsaan laitettu näihin kyniin kiinni. Ja hinta on sen 15 €, riippumatta ostaako kynäkepparina vai avaimenperäkepparina. Ja avaimenperäkepparille sitten tämä niin kiinnityskohta piilotetaan tonne, eli se on sitten ton näköinen, tää pelkkä niin pää. Pidetään tää video nyt tällaisena aika lyhyenä. Eli ei muuta kuin kiitos katsomisesta. Toivottavasti tykkäsit videosta, jätät kommenttia, tykkäät, tilaat kanavan, jaat tämän videon.
Ja ehdottakaa, että mitä myytäviä, millaisia keppareita haluaisitte. Ja sitten, että mitä varusteita haluatte myyntiin. Ja onko jotain materiaaleja, mitä mut vielä puuttuu verkkokaupasta. Jättäkää ehdotuksia. Ja sitten nähdään seuraavalla videolla. Siihen saakka, moi moi!